Ja Simoncelli ottaa erinomaisen startin ja samoin sieltä Takahashi nousee erinomaisesti. Ja ottaako Takahashi ensimmäiseen mutkaan kärkipaikan? Kyllä se näin on, että Honda kuljettaja Takahashi tulee siihen sisälinjalla, mutta taitaa ulkoa sitten Marko Simoncelli kääntää vielä hänen eteensä. Mutta kyllä Takahashille hieno nousu sieltä viidennestä lähtöruudusta. Simoncelli, Takahashi, Barbera ja Bautista. Ja katsotaan sitten kuinka hyvin Mika Kallion ensimmäiset mutkat onnistuivat. Lähtöruudusta 14 lähti Mika. Mika oli mielestäni tässä tämän Deponin ja Espargaron takana. Siellä 10. sijan paikkeilla näyttäisi Mika oleva. Vai oliko siellä sitten vielä kierroksen jälkeen? Eli Takahashi Bautista. Ja tässä Mika tulee sitten Espargarosta ohitse. Eli nousee 8. Tiimi kaverinsa perään, Hiros Jaojama on siinä hänen edellään, mutta satelliittitiimi kuljettaja, eli satelliittitallin kuljettaja Julian Simon ajaa siellä Bautistan perässä 4. Se on kyllä hieno suoritus Julian Simonilta. Eli Simonhan ajoi muutama vuosi. Simoncelli Bautista. Takahashia ja tulee siitä hienosti. Pyöräajettavuus näyttää nyt kyllä erinomaisen hyvältä, vaikka ajetaankin vielä suht täydellä tankilla. Mikä on nyt normaalisti ollut se KTM-ongelma näin kilpailun alkuvaiheissa. Ja Mika on aivan kuussa jo kiinni. Lähtee hakemaan ulopaa vähän erilaista linjaa, mitä Barbera. Ja Mika oli edellisen kerroksen puoli sekuntia nopeampi kuin Barbera, eli kyllä sieltä tuntuu tulevan hyvin. Ja sieltä sitten välistä tulee Mika ainakin Barberasta ohi. Ai ai, tuleeko Barbera sitten Barbera siihen linjalle? Barbera peittää pahasti tähän jarruun Mikalla. Mutta Mika pääsee paremmin sieltä ulos, pääsee Barbera rinnalle, miten käy seuraavassa jarrutuksessa. Helposti ohi. Barberalla ei ole mitään sanaa tässä vaiheessa ainakaan Mikan jarrumerkille tässä tiukassa jarrutuksessa. Tämän radan toiseksi viimeinen kaare, tässä puolestaan radan viimeinen kaare. Kallio siis jo 4. ja uhkaa siinä jo sitten kolmantena ajavaa Julian Simoni, ja sieltä tulee Mika saman tien jo rinnalle tässä etusuoralla. Ja Mika siirtyy kilpailussa kolmanneksi. Mika lähti tänään kilpailuun lähtöruudusta 14 ja nyt jo siirtynyt tässä vaiheessa kisaa kolmanneksi. Kyllä siellä Mikalla. Ja 5,5 kierrosta matkaa on vielä maaliviivalle, niin kyllä siinä aikaa vielä Mikalla on päästä asemiin ja yrittää ohitse. Siinä tietysti Bautistalla ei niin väliä olisi, vaikka Bautista kilpailu voittaisi, mutta ainakin Simoncellin edelle olisi Mikan hyvä päästä, kun ajatellaan M-pisteitä. Ja pitää nyt muistaa, että Simoncelli on pari edellistä kisaa hoitanut. Nyt Mika pääsee hyvin tähän jarrutukseen ja siitä kun syöttö vielä onnistuu, eli kaasun avaaminen siihen ylämäkeen. Ja Simoncelli yrittää nyt ohitusta. Ai ai, osuuko? Ja siitä Mika poimii, Simoncelli tekee myyrän työn siinä ja näin Kallio nousee johtoon. Ja Kallio ajaa kilpailun nopeimman kierrossa. 1.32.5 ja KTM-tallissa ollaan tietysti kiitollisia tästä hommasta. Ja nyt ollaan myös kilpailussa viimeisellä kierroksella. Tässä nähdään hidastettuna. Simoncelli lähtee ohittamaan Bautistaa, ajaa Bautistan kylkeen, ajautuu radan sivuun. Kummakin pysyy asfaltilla ja Mika tulee hyvällä linjalla sieltä ja ajaa kilpailun nopeimman kierrosajan ja uuden rataennätyksen. Ja siinä Aspar-tiimipäällikkö Jorge Martinez on harmissaan, että Simoncelli jälleen sitten kerran on pilaamassa Bautista juhlia. 1.32.5, Mika Kalliolle uusi rataennätys. Katsotaan sitten, mitä Simoncelli vielä pystyy tekemään, mutta on kyllä todella kaukana. Jäi peräti puoli sekuntia tässä Simoncellin omassa virheessä, mutta kyllähän Simoncelli lähelle siinä tulee ja yrittää, mutta mustaa viivaa tulee sieltä Simoncellin takarenkaasta. Kyllä Simoncellikin yrittää ja tekee parhaansa, mutta pääseekö riittävän lähelle? Kyllä riskejä täytyy Simoncellin ottaa. Mutta niin ottaa myös Mikakin. Mika tulee niin täysillä kuin vaan pystyy. Ja kyllä siinä Simoncelli aika lähelle tulee, eli olisiko siinä sitten vielä ohitusyrityksen paikka viimeiseen mutkaan? Edellisen kerrallaan se ei onnistunut. Mikalla menee vähän leveä. Ei, pystyy pitämään kyllä linjaa. Näin tullaan viimeistä kertaa sitten viimeiseen Goddard-mutkaan ja nyt sitten katsotaan, kuka tekee virheitä vai tekeekö kumpikaan. Mika tulee pitkässä liussa. Nyt menee Mikalla vähän leveäksi, mutta ei taida riittää. Pääsee taittamaan. Mika voittaa kilpailun. Ja Mika ottaa voiton Doningtonista.
Oho! Kun nämä jarrutukset saisi vielä hidastettuna, niin oli siinä uskomattomat jarrupaikat Mikalla. Barbera tulee täältä neljäntenä maaliin. Eli Simoncelli toinen, Bautista kolmasen jälleen kerran sitten. Hieman onnikin on siinä Kallion puolella, eli Simoncelli tekee siinä virheen ohittaessa Bautistaa ja näin siinä tulee sitten Mikalle helppo ohituspaikka. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Mikan johto MM-sarjassa kasvaa.